Frank esittikin tuossa jo oikein paljon erittäin kiinnostavia kysymyksiä. En osaa sanoa, että pystykö niihin vastaamaan, mutta voin ainakin esittää joitakin lisäkysymyksiä, joita voidaan sitten pohtia. Itä-Suomen yliopiston oikeustieteiden laitos on ollut tässä Injustice-hankkeessa pohtimassa lähinnä merialuesuunnittelua ympäristöoikeudenmukaisuuden näkökulmasta, eli millä tavalla merialuesuunnittelua voitaisiin hyödyntää ympäristöoikeudenmukaisuuden tavoittelussa. Eli on pyritty katsomaan tällaisia hallintainstrumentteja, joilla näihin tavoitteisiin voitaisiin päästä. Ja tämä tarkastelu on pitkälti keskittynyt nyt kansainvälisen oikeuden ja unionin oikeuden vaatimuksiin merialuesuunnittelulle. Ja meillähän on tämä kansallinen lainsäädäntö tullut voimaan vasta meidän tutkimuksen kannalta harmillisen myöhään tänä vuonna. Joten siltä osin vielä tutkimusta täydennetään. Tänään ajattelin katsoa hieman tämän otsikon alla ensin merialuesuunnittelun taustaa, oikeudellista taustaa, jota Frank tuossa jo hyvin esittelikin. Tämän jälkeen katson vähän ympäristöoikeudenmukaisuuskeskustelun ja merialuesuunnittelun välisiä yhteyksiä ja nostan muutamia haasteita, joita merialuesuunnittelu kohtaa todennäköisesti ympäristöoikeudenmukaisuusnäkökulmasta. No, edellisessä tulikin hyvin esille, että tämän kansallisen merialuesuunnittelun taustalla on tämä unionin merialuesuunnitteludirektiivi ja sen taustalla on tietenkin tämä unionin meristrategia ja yhdennetty meristrategia, jonka taustalla taas on merialueiden sinisen kasvun tukeminen ja unionin ympäristötavoitteiden täytäntöönpano. Tässä direktiivissä itsessään ei käytännössä ole aineellisia velvoitteita, vaan direktiivi velvoittaa siihen, että jäsenvaltiot saattaa voimaan merialuesuunnittelulainsäädäntöä ja saattavat vuoteen 2021 mennessä tai vuonna 2021 keväällä niin merialuesuunnitelmat voimaan. Ja tämä jättää aika paljon tai hyvinkin paljon vapausasteita jäsenvaltioille, kuinka tämä direktiivi sitten toteutetaan. No, käytännössä meillä on maankäyttö- ja rakennuslain muutoksella toteutettu tai implementoitu tämä osaksi kansallista oikeutta, ja niin kuin Frank tuossa totesi, niin maakuntien liitot on vastuussa tämän direktiivin täytäntöönpanosta, ja näillä suunnitelmilla ei ole oikeudellista velvoittavuutta. No, mikä on sitten merialuesuunnittelun ja ympäristöoikeudenmukaisuuden välinen suhde tuon oikeudellisen taustan jälkeen? Jos katsotaan tätä tässä dian alareunassa merialuesuunnittelun ehkä arvovaltaisinta määritelmää, joka tulee tuolta Unescolta, niin heidän mukaansa merialuesuunnittelu on julkinen prosessi, jossa allokoidaan, analysoidaan ja jaetaan merialueiden käyttö, tarkoituksia tai tarpeita ajassa ja paikassa, jotta saavutetaan ekologisia, sosiaalisia ja taloudellisia tavoitteita. No, kun mä katson tätä tavoitetta tai tätä määritelmää, niin oikeastaan näen siinä kaikki ympäristöoikeudenmukaisuuden osa-alueet. Eli jos lähdetään tuolta alhaalta C-kohdasta, niin ensinnäkin se, että me tunnistetaan, minkälaisia käyttötarpeita merialueilla on. Tämän jälkeen, että meillä on jonkunlainen menettely, oikeudenmukainen menettely, jossa näitä käyttötarpeita, intressejä, resursseja jaetaan, ja tämän pitäisi päätyä sitten tuolla ylimmällä A-tasolla oikeudenmukaiseen jakoon tai ympäristöhyötyjen ja haittojen oikeudenmukaiseen jakautumiseen. Eli tämä aika pitkälti merialuesuunnittelu keskittyy menettelylliseen oikeudenmukaisuuteen, jossa ne intressit tunnistetaan ja jossa ne jaetaan. Ja tämän menettelyllisen oikeudenmukaisuuden taustallahan voidaan ajatella olevan tällainen Einsteinilainen ajatus siitä, että ei pelkästään valtio tai hallinto ei pelkästään pyri manipuloimaan kansalaisia, vaan osallistamaan niitä suunnitteluprosessiin ja ottamaan huomioon kansalaisten näkemykset vaikkapa nyt virkistyskäytön osalta maakäytön, vesialueiden, merialueiden suunnittelussa. Eli tuosta terapiasta ja manipulaatiosta pyritään pääsemään vähintäänkin tuolle tiedottamisen ja konsultaation tasolle. No, nyt katson nopeasti, että minkälaisia ongelmia merialuesuunnittelussa tai haasteita nämä kolme ympäristöoikeudenmukaisuuden osa-aluetta todennäköisesti kohtaavat. Ja ensimmäinen haaste on tietenkin se, että meillä on aika paljon erilaisia suunnittelujärjestelmiä merialueella. Perinteisesti, jos katsotaan aluevesiä, niin siellä on ollut maakunta ja yleiskaava, jotka on tavoitteeltaan hyvin monimuotoisia. Eli siellä on alueiden kehittämistä, mutta siellä on ympäristön suojelua, hyvin monimuotoista tavoitteistoa.
Sitten jos katsotaan vesihoidon suunnittelua ja merenhoidon suunnittelua, nämä on lähtökohtaisesti vesi- tai meriympäristön hyvän ekologisen turvaamisen, tilan turvaamisen instrumentteja. Ja merialuesuunnittelu nyt pyrkii olemaan jollain tavalla tätä käyttöä ja suojelua yhteensovittava instrumentti ja menee maantieteellisesti, jos katsotaan, niin monien instrumenttien kanssa päällekkäin. No, ympäristöoikeudenmukaisuusnäkökulmasta me voidaan sitten kysyä, että no mitenkä esimerkiksi yksittäinen rannan käyttäjä tai ylipäätään ympäristön loppukäyttäjät, mistä he tietää, mihin näistä prosesseista, suunnitteluprosesseista pitäisi osallistua tai kannattaisi osallistua, jos he haluaisivat vaikka vaikuttaa joko aluevesillä tai talousvyöhykkeellä sijaitsevan tuulivoiman rakentamiseen tai ylipäätään rantojen tai merialueiden käyttöön. Eli tämä suunnittelujärjestelmän monimutkaisuus aiheuttaa potentiaalisia haasteita tämän menettelyllisen ympäristöoikeudenmukaisuuden toteuttamiselle. Toinen haaste, tässä on esimerkki Uudenmaan maakuntakaavasta, joka ei ole merialuesuunnittelua varsinaisesti, mutta jota voidaan käyttää esimerkkinä. Toinen haaste on se, että minkälaisia odotuksia osallistujilla, siis suunnittelu- tai kaavoitusprosessiin osallistujilla, on sen suunnitelman suhteen. Meillä on hyvin paljon oikeudellisia reunaehtoja, sääntelyllisiä reunaehtoja, jotka rajoittaa, mitä suunnittelussa voidaan tehdä. Jos me katsotaan, ajatellaan vaikka merialuesuunnittelua, niin laivaväylät, putkien ja johtojen sijoittaminen, luonnonsuojelualueet ja maanpuolustus on tyypillisesti sellaisia käyttötarkoituksia merialueella, joihin ei oikeastaan voida suunnittelulla puuttua ollenkaan. Eli ne täytyy ottaa tietyt käyttötarpeet, täytyy ottaa sen suunnittelun pohjaksi. Ja jos osallistujilla ei ole tietoa, että mihinkä he voi vaikuttaa siinä suunnitteluprosessissa, niin tämä voi aiheuttaa turhautumista, että sillä osallistumisella ei sitten ollutkaan mitään merkitystä tai vaikutusta siihen lopulliseen suunnitelmaan. Ja tämä tietenkin täytyy siinä osallistumisprosessissa tuoda selkeästi osallistujille ilmi. Kolmantena haasteena on se, että kaikki nämä 4 suunnitteluinstrumenttia, nämä on valitettavasti tässä englanniksi, eli vesialueiden suunnittelu, sitten merisuunnittelu, merialuesuunnittelu ja sitten kaavoitusjärjestelmä, niin näistä ainoastaan kaavoitusjärjestelmä yltää paikalliselle tasolle. Eli jos me katsotaan näitä 3 meristrategiadirektiivin vesipuikkarin ja sitten merialuesuunnitteludirektiivin mukaista järjestelmää, niin nämä jäävät joko kansalliselle tai maakuntatasolle. Ja tässä on nyt jollain tavalla riskinä se, että unionin tai kansallisen tason tavoitteet dominoivat merialuesuunnitteluprosessia siinä määrin, että paikallisen tason näkökohdat tai intressit eivät välttämättä välitykään sitten merialuesuunnitteluprosessiin, joka on näistä erillinen. Eli merialuesuunnittelussa täytyy korostetusti kiinnittää huomiota siihen, että näiden suunnitteluinstrumenttien väliset yhteydet toimivat, ja toisaalta myöskin, että kaavoituksessa paikallisella saatu tieto kanavoituu osaksi sitä merialuesuunnittelua. No, yhteenvetona, että tämä nyt ei menisi ihan negatiiviseksi tämä esitelmän sävy, niin sanoisin kuitenkin, että merialuesuunnittelulla on paljon potentiaalia kaikkiin näihin haasteisiin vastaamisessa. Eli toisaalta ensiksi se on linkki eri suunnittelujärjestelmien välillä, koska se toimii aluevesillä ja talousvyöhykkeellä, niin se on linkki kaavoitusjärjestelmän ja merellisen aluesuunnittelun välillä. Toisaalta se voi olla linkki eri hallintosektorien välillä, koska se ei ole yksi tavoitteista, esimerkiksi ainoastaan ympäristön hyvään tilaan tähtäävää tai ainoastaan aluekehitykseen tähtäävää, vaan se on monitavoitteisempaa, jolloin kaikkien hallintosektorien, merkityksellisten hallintosektorien olisi hyvä olla mukana. Kolmanneksi se voi toimia linkkinä eri hallinnon tasojen välillä sillä tavalla, että vaikkapa ministeriöiden sektorikohtaiset suunnittelujärjestelmät ja toisaalta kuntien harjoittama kaavoitus linkittyy siinä maakuntatasolla merialuesuunnitelman välityksellä toisiinsa. Ja neljänneksi merialuesuunnittelu voidaan ajatella linkkinä eri ympäristöoikeudenmukaisuuden osa-alueiden välillä, eli intressien tunnistamisen, menettelyllisen oikeudenmukaisuuden ja sitten sen lopputuloksen, eli ympäristöhyötyjen ja haittojen jakautumisen oikeudenmukaisuuden näkökulmasta. Kiitos.